Minä olen Boris, joensuulainen sisällöntuottaja ja vloggaja, ja alun perin kotoisin Venäjältä, mutta olen asunut Suomessa jo 12 vuotta, ja olen ollut kokkina 8 vuotta. Sitten sen ohessa tai sen rinnalla niin sanotusti uran loppupuolella rupesin tekemään sitä sisällöntuotantoa, tai se asia, tai tämä ala rupesi kiinnostamaan mua, siitä se homma lähti pyörimään, ja se ammatti, missä tällä hetkellä olen, se on just se sisällöntuotanto. No, tässä ehkä on kaksi kulmaa, joista voisin puhua, niin toinen ehkä se burnoutti, mikä mä sain siinä ihan omassa duunissa, eli kokkina. Eli kuten sanoin, 8 vuotta on ollut tällä Suomessa kokkina ja pari vuotta tuolla Venäjällä Kerkissin kanssa kokata. Niin semmoinen vähän reilu 10 vuotta tullut, ja sanotaanko näin, että ei enää homma kiinnostunut. Ja joka ikinen työpäivä oli semmoinen, että ei vitsi, nyt en pysty enää, ei kiinnosta tulla edes töihin. Niin siihen vaan piti joten keksiä joku ratkaisu. No ensinnäkin se eka ratkaisu oli, että minä olen vaihtanut siis päiväduuni, eli lähdin tehtaalle töihin, ihan se täysin eri ala. Mutta samalla mä mietin, että tämä on kuitenkin semmoinen väliaikainen paikka, että mä haluaisin tehdä jotain semmoista, mistä oikeasti tykkää. Koska mä tykkään yhdestä lausesta, tai semmoinen sanonto on, että jos joskus teet sitä, mistä oikeasti tykkäät tai nautit, niin et tule ikinä tekemään töitä. No sitten oikeastaan tämä media ja someala kiinnostunut mua, niin kuin sanotaanko näin, koko mun some-uran aikana, tai sanotaanko näin, ei se ollut vielä ura, mutta ainahan minä postasin jotain someen ja kerroin niin kuin omasta elämästä vähän niin kuin lifestyle-muodossa. Mutta sitten mä rupesin seuraamaan muutama sisällöntuottaja, ketkä tekee sisältöä pelkästään puhelimella. Ja sitten se oli vaan niin näytetty sen verran hienosti, että vitsi kun puhelimella pystyy tekemään oikeasti hienoja videoita, nimenomaan videoita puhutaan niin kunnon tuotannosta. Eli ei ole mitään semmoista perus tärisevällä kädellä kuvattu, vaan ihan semmoista kunnon matskua. No, sitten sopivasti tulikin verkkokurssi siihen mulle vastaan yhdestä niistä sisällöntuottajista. Me otin sen vastaan ja kävin läpi tietysti niin kuin vielä omalla panoksella, kun ei riitä pelkästään, että sä ostat sen kurssin ja sä osat kaiken. Siihen piti panosta tietysti. Sitten mä ostin sen perään heti toisen, ja totta kai siinäkin annoin niin sanotusti kaiken itsestäni ja vähän päällekin. Ja sitten mä tajusin, vitsi, tää onnistuu niin kuin meikäläisellä. Ja sitten mä rupesin tekemään niin kuin tietysti sitä itse tällä Joensuun puolella. Ja mikä oli siis tietysti mukava yllätys ja sanotaanko näin lopputulos, siitä tuli ensimmäinen asiakas. Ja siitä se lähti mun sisällöntuotantoura täällä Suomessa tai tarkalleen Joensuussa, ja siitä jo kulunut 3 vuotta siitä hetkistä. No kuten sanoin, että olen kokki, mutta sanotaanko näin tuplakokki, koska mulla on tutkintoa tuolla Venäjällä, kokin tutkintoa. Sitten kun mä muutin Joensuuhun, niin tietysti niillä papereilla ei tee mitään. Eli mun piti, ei niin opiskella alusta asti, vaan täydentää omaa tutkintoa niin todistamalla siitä, että me oikeasti osaan. Mulla meni joku vuosi, vähän reilu vuosi, että mä sain Suomestakin samanlaisen tutkinnon. Ja sen perusteella sitten hain duunia ja lähdin työuraan. Eli siis kokkina, tuplakokkina tässä pyörin aika pitkään. No ihan ensimmäinen vaihe, tai siis se apu, mistä mä sain, niin se oli toi Business Joensuu tietysti. Se on semmoinen ehkä vakio meistä, mistä saadaan sitä apua yrittäjyyteen, ja otin vaan siihen yhteyttä lähinnä sillä ajatuksella, että mun piti perustaa sitä tietysti Y-tunnusta, muutenkin laittaa se firma pystyn, ja se ei ole tavallaan ihmiselle, tavalliselle ihmiselle niin helppoa, kuka ei ole ikinä tehnyt yrittäjyyttä tai perustanut mitään firmaa, niin se oli mulle tosi tärkeä saada ne kaikki vaiheet, että mitä hoidetta, mitä hoidetaan esimerkiksi, onko alussa toi Y-tunnuksen
perustaminen vai onko kaupparekisterin rekisteröinti vai onko jotain muuta. Siis siellä on oikeasti muutama tärkeä vaihe, mitä pitää tietää tien alussa. Ja tietysti siellä on niinku ammattilaiset töissä, ne ohjeisi mut tekemään sitä oikealla tavalla. Ja periaatteessa se oli se ensimmäinen pointti, tosi tärkeä pointti, mikä piti hoitaa, koska kaikki tuommoiset niin sanotusti paperihommat kannattakin hoitaa niin oikealla tavalla, ettei tule jälkikäteen mitään ongelmaa. Eli sanotaanko näin, että semmoista ihan varsinaista isoa apua tai tukea ei siis niinku saatu mistä eikä pyydetty, koska se tulee, sanotaanko näin orgaanisesti sitten, kun sä alat tekemään omalla alalla sitä duunia ja sä tutustut ihmisiin, muihin yrittäjiin ja aina kun tulee joku kysymys tai ongelma, haaste, aina saa kysästä. Yrittäjät, se oli muuten positiivinen yllätys, auttavat tosi ahkerasti niin sanotusti ja avoimella sydämellä muita yrittäjiä, varsinkin aloittelevia yrittäjiä. Samalla tavalla miekin nyt hoidan, jos joku tulee kysymään muusta, että hei, miten tämä tehdään, vasta tässä alussa olen, että joo, totta kai mä tiedän, että mä kerron ihan niin kuin kattavasti ja se oli siis tosi hieno. Siis verkostointi on tosi tärkeä niin kuin yrittäjyydessä, eli se oli ehkä semmoinen toinen pointti, askel, mistä sain sitä tukea, mutta se, kuten sanoin, se tuli niinku orgaanisesti, en pyytänyt, se vaan tullut. Siellä vaan kysyt sitten, suusta kysyttää ja se niinku vaihtaa sitä kokemuksia ja sillä lailla homma etenee. No, ehkä me voisin sanoa sille, että kyllä se siis varmasti tarvitsisin, mutta kaikkia mitä tulee tavallaan ulkopuolelta, ehkä riippuu kuitenkin siitä omasta toimimisesta. Eli jos sä haluat sitä apua saada, sä löydät sen oikeasti, koska jos sä tarvitset asiakkaita, niin sä voit itse hakea niitä vaikka muiden kautta tai ihan siis suoranaisesti laittaa viestiä, tai jos sä tarvitset jotain niin kuin ihan juridista apua, niin totta kai sä voit vaikka taas mennä siihen Business Joensuun ja kysästä siitä kautta, koska se on maksuton palvelu yrittäjille. Ja jne, mutta lähinnä siis ajatuksena on se, että kun tarvitset sitä apua, sä saat sitä, mutta ehkä siinä vaiheessa mä voin sanoa sille, että aika paljon jo sain sitä apua ja tietysti niinku, aina sitä pyytänyt sen mukaan, kun se on tullut. Ja kun kysyt, että tarvitsinko, no kyllähän siis tarvitsin, mutta teinkin itse sen asian eteen sitä duunia, että mä saan sitä apua. Ei oikeastaan kukaan tule tälle vaan tarjoamaan, että joo, tosta sulla apua. Sitä pitää pyytää. Ja ehkä tietää ja osata, keneltä sitä pyydetään. Haastavinta omasta mielestä oli se, tai onkin se, että kyllä verotus ei ole mikään helppo, sekä YEL-vakuutusjärjestelmä, että ne molemmat kyllä sais olla kevyempää ja joustavampaa yrittäjille, koska me yritetään ihan tästä samasta yritetään niin kuin tehdä sitä omaa liiketoimintaa, samalla tukea niin kuin valtio sillä verotuksella, mitä me sitten maksetaan omista projekteista ja tehdystä työstä. Mä luulen, että se on se, että kun sä itse oot varsinkin yksinään omassa firmassa töissä käytännössä, niin jos sinä et tee sitä duunia, niin kukaan ei sitä hoita sun puolesta. Eli tässä on se juttu, että millä tavalla se erottu siitä päiväduunista. Että okei, olet kippänä, okei, saat sitä palkka silti. Okei, sulla on loma, voit olla 30 päivää tekemättä mitään, mutta yrittäjänä sun koko ajan pitää tehdä. Se on koko ajan pitää keksiä ja aivot pyörii, että hei, nyt pitää hankkia lisää asiakkuuksia ja tehdä kauppaa, koska laskuja tulee joka tapauksessa. Ja verot pitää maksaa joka tapauksessa. Ja sitten muutenkin oma talous niin kuin, pitäisi pitää pystyssä. Elikkä se, että joka ikinen päivä ei ole sille helppo kuin päiväduunissa, koska sulla on paljon hoidittavaa ja sulla on niin kuin, paljon pääsärkyä, että niin kuin, se puhutaan sekä asiakkaiden
asiakkaiden kanssa, että ylipäätään tavallaan taloudellisesti, jos puhutaan, että koko ajan pitää sitä toimintaa yrittää pitää pystyssä ja hakea asiakkuuksia, eli olla tosi aktiivinen, koska jos et tee mitään, mitä ei tapahtu. Se on ihan faktaa, että mitä meille ei tippu niin kuin taivalta tälle näin käsiin. Meidän pitää oikeasti tehdä tosi paljon duunia sen eteen, että me päästään sitten siihen pisteeseen, mihin tähdätään. Esimerkiksi meikäläinen niin kuin edelleen tekee sitä päiväduunia, eli se on 40 tunti per viikko. Ja mä teen kuitenkin vielä yrityksen puolella, se on joku 20-30 tuntia per viikko sen jälkeen duunia. Mutta jos en tekisi, mä en ikinä pääsisi niinku päiväduunista pois. Se on kyllä vain ajan kysymys. Kyllä mä pääsen sitä pois, mutta mun pitää vielä enemmän duunia tehdä tuolla yrityksen puolella päästäkseni sitä päiväduunista ja saadakseni sitä omaa yritystä kunnon pystyyn ja olla siellä sitten niinku täyspäiväisesti töissä. Siis missä nimessä ei tarvitse olla niinku täydellinen uran alussa, koska se täydellisyys tulee matkan varrella. Ja jos osaatte tehdä jo sitä omaa asiaa, niinku, sanotaanko näin hyvin, riittää jo, että hyvin, ei ihan vielä täydellisesti, vaan hyvin, niin sillä voi lähteä jo liikenteeseen ja sitten hiota sitä omaa toimintaa, tulosta matkan varrella. Parempi tehdä esimerkiksi, jos puhutaan videoista, parempi tehdä 10 videoita, jotka tehty sille, no okei, täydellisesti, mutta ne on tehty, kuin se yksi täydellinen, mutta siinä kestää tuntia, vuosia. Että semmoinen täydellisyyden tavoittelu, se on semmoinen este aika monille alussa, että se kuitenkin niinku kannattaa lähteä tekemään ja matkalla sitten sitä hiota, sanotaanko näin. Yes. No monia ulkomaalaisia voi tietysti miettiä, no vitsi kun me on ulkomaalainen, me en saa asiakkaita tai mulle ei riitä omia ideoita tähän niin kuin Suomessa niin kuin, tai Suomen yrittäjyyteen, niin se ei ole totta eikä pitää niin kuin paikansa, se on auttanut mua, vai vastaan se on auttanut mua. Esimerkiksi paljon ideoita ja inspiraatioita mä saan esimerkiksi ulkomaan puolelta. Mä katon siinä tosi paljon niin kuin sisältöä ylipäätään, koska se kuuluu mun ammattiin. Mä katon, mitä muut sisällön tuottajat tekee, minkälaisia projekteja on. Ja tommosia ei ole välttämättä edes niin kuin Suomessa vielä toteutettu. Ja on hyvä sanonta taas myös, että varasta kuin taiteilija. Mutta se tarkoittaa siitä, että te otatte idea kuka ei omistaa. Te otatte sitä ideaa ja sitten voitte toteuttaa sitä omalla tavalla. Eli kuvata eri tavalla, muutta kässärit, tehdä siis sitä niin kuin oman näköiseksi, niin sanotusti. Ja sitä inspiraatiota nimenomaan me saan tai siis Suomen ulkopuolelta, ja voidaan hyödyntää myös Suomessa asiakkaiden projekteissa. Näin. Ja minkä takia tässä ei kannata niinku pelätä sitä, että olette ulkomaalaisia, niin Suomessa kuitenkin me on toiminut jo 3 vuotta. Ei mulla ollut vielä yhtä ainoa asiakasta, kuka on sanonut, että hei vitsi kun se ei tuossa puhua tai jotain muuta tai sulla ei riitä kielitaitoa, ei oteta sut. Jos sä oot ammattilainen ja sä osaat tehdä sitä, mitä oikeasti niinku rakastat, sut otetaan joka tapauksessa siihen duuniin tai annetaan sitä keikkaa, koska se on niinku vähän tyhmää ajatella sillä tavalla, että toi tekee tosi hyvin videoita, mutta se ei osaa suomea. Esimerkiksi ollenkaan, että puhu huonosti. No otetaan sitten vaikka Pekka. Se on suomalainen, mutta joo, se tekee silleen, no okei. Mutta otetaan Pekka, no ei todellakaan. Kaikki haluaa tehdä kauppaa ja myyntiä. Totta kai ne ottaa parasta kuvaajaa. Jos otetaan nyt tämä esimerkiksi siis kuvausala. Otetaan tämä parasta kuvaaja, vaikka se ei osaa suomea tai täydellistä suomea. Ehdottomasti. Samalla tavalla miekin ajattelisin omalle firmalle. Totta kai minä haluaisin saada sitä parasta tekijää saadakseen parasta tulosta. Tietysti sen kautta sitten myydä niitä omia palveluita. Ja kun riittää tietysti kun osata englantia, koska tässä kuitenkin pääosa ihmistä osaa enkua, ja se ei ole mikään niin sanotusti este
niin sillekin pystyy kommunikoida. Ja sitten taas matkan varrella oppii suomen kieltä. Taas palata siihen, että ei ole mikään täydellinen aloitushetki, mutta sitten matkan varrella sitä hiotaan. No oikeastaan se viimeinen homma semmoinen, mistä haluaisin puhua, tietysti niin kuin pitäisi olla niin kuin rehellinen, utelias ja oma-aloitteinen, koska yrittäjyys ei ole sinänsä helppo. Tässä on paljon kilpailua ja pitää niin kuin olla oikeasti välillä jopa röyhkää, sanotaanko näin hyvällä tavalla, että saat sitä duunia nimenomaan niin kuin itselleen tekemät sitä hommaa, niin jos olet hiljaa ja et yritä niin sanotusti tehdä mitä asialle, mitä ei tapahtu eikä business kasvaa.